Ilkka. No niin. Nyt näkyy tää meidän tällainen kuulusteluhuone studio toimiva, eli nyt on mitä, 2012 versio pitkään mistään. Pitkän V3. Kyllä, kyllä. Tätä on odotettu ja tää on niinku ensimmäinen päivä maanantai. Lähti aika samaan tyyliin kuin viimekin vuonna käyntiin, koska tää on samassa paikassa. Ja mitä me lähdettiin 6.30 aamulla. Aikainen herätys. Aikainen herätys ja siitä sitten Tallinnan Botskille ja Botskilla on mitä sinä nyt jakso tehdä. Täältä söit jotain, mä en syönyt paljon mitään. Ja ne hakee puuraa ja salattia. No, se oli varmasti hyvä. Sitten kun meillä nyt on vähän eri systeemi, mä yritin tässä kärvistellä diettiä ja tää yrittää vähän bulkkailla, mutta ihan kohtuu menestyksekkäästi näköinen. Ei, siis Botskilta päästi ihan normaalisti ja sitten taas ihmeteltiin siellä Tallinnassa varmaan kuin 45 minuuttia, miten me päästään Tallinnasta ulos. Aika hyvin arvottiin. No, aika hyvin arvottiin. Muistaa, no, niin joo, sille painettiin. Joo, siellä oli liialaivaa pitkin. Liialaivaa katu. Joo, ja sitten kohti jotain Pärnyn maanteita ja Google Mapsin avulla sitten löydettiin niin kuin about halki Viron maaseudun jälleen kerran. Tällä kertaa ei osuttu tietöiden paikkeen, ei kun yhden kerran osuttu. Yhden kerran, joo, perinteisen joo. Sitten päästiin taas sinne Botskille virtsustaan johonkin Kuivastuun. Oli taas tää Botski-matka, hyvin nopeasti ja mukavasti meni. Sitten loppujen päästiin tänne Orissaareen, vanhaan kunnan viime vuodelta tuttuun. Joo, tuossa sitten saavuttiin paikalle sinne, mikä joku kokoontumispaikka nyt olikaan, ja siellä oli Otti ja kumppanit ottamassa vastaan jengiä, sieltä saatiin sitten uudet fitcampipaidat ja shakerit ja mitä liian. Oli hienot. No, oli hienot jo, ehkä vähän tiukan puoleiset silleen. Sä oot vaan niin massiivinen. Joo, mutta se oli mukava nähdä taas vanhaan tuttuun porukkaa silleen. No okei, tän ehkä voisi tämän majoitussysteemin selittää, että näytettiinkö me viime vuonna ollenkaan sitä? Kyllä näytettiin, joo. Sitä voi mennä katsomaan viime vuoden videosta, että silloin meillä oli tällainen 3-4 lukaali majoitus. Tänä vuonna sitten Suomen pojat oli vähän pehmeitä. Ja joo, varattiin sitten paikallisesta hostellista tällaiset vähän tilavammat huoneet. Itse asiassa yllättävän tilavat siihenkin hintaan, mikä tänään maksoi. Ei, tää on ihan hyvä. Tää on meillä paljon lähempänä treenipaikkaa. Mitäs siinä sitten tänään ehtin ottaa kuin yhden treenin tossa noin, mikä oli sinänsä, että siellä oli sali aika täynnä nyt, että se vähän tapella paikoista, se oli koko ajan käytännössä kaikki suorituspisteet varattu. Joo. Hyvin siellä niinku. No joo, silleen, että osa porukkaa. Mitäs siinä niinku, että mä tein jotain olkapää härvelystä, jotain hanklina press lateria siinä ja mitä mä tein, sä teit jotain käsitreeniä. Joo. Siinähän on se paikallinen. Niin, sitten kun tein ulkona jotain härvelystä siihen vielä, kun pitäisi niinku dietillä aina koetetaan boostata, niin tein vähän battling ropesia ja tai pystypunneruksia ja tiistävejä siinä. Reilu tunti pumppaili olkapäätä, sä teit saman verran käsiä. Ja siitä sitten päästiin safkaamaan. Safkan jälkeen oli vielä jos siinä oli Ot Kivikas oli järjestänyt ilta grillibileet. Grillibileet, joo, siellä oli joku kovin, mitä siellä oli? Siellä oli joku tietovisa, johon osallistuttiin niin kauan kunnes meidän oli pakko palata hostellille, kun ei nyt olla ihan varmoja, että pistääkö nämä ulko-ovet kiinni 10 illalla, mutta ei niinku päätetty ottaa selvää silleen niinku kantapäin kautta. Tässä ollaan ja täällä on niinku päivä 1 fitcampillä, että tässä vielä pitäisi vähän ehkä venytellä tolleen noin, koska huomenna sitten vedetään paria treeniä ja sama juttu keskiviikkona. Ihan lupaavasti tälleen lähtenyt käyntiin tämäkin homma tässä.
Näin. Huomenna lisää. Juu. Morjens.